Joo, rupes. Taitaa vähän tiukemmasta. Nyt tekis meille. Hitsi kun... Missä se Ahoniemistä löytyy puukkoon? Se on nyt hyvä tässä. No, toinen puoli irti. Tää tulee kyllä vuotaa hirveästi tää toinen puoli. Pitää päästä vaan. Siinä on arvas tässä kynsi. Missä mun kynsi? Näin tää homma eteen. Mistä mä saisin sairastua? Nyt saisit todellakin. Onko siinä yhtään tuntua tuossa varpaassa? Vai onko se niin kipeä, että se ei satu? Ei mua satu. Mä sanoin, että mä oon Max Payne. Mä huhtelisin nyt hyväksi. Mä paasin nyt tommoista harsotaitteen, niin se ei Ei mua satu. Mitään. Paitsi henkiset, jos mut jätetään tai... Se on ihan hyvä. Mä paasin tähän. Revi niitä jotain jääräpakkeita siinä on, niin vähän ne sieltä pois. Sen on muuten vielä kylttäkin. Se on nyt tollanen. Ja se kynsi on, kato tossa. Siinä se kynsikin on tossa. Ei mulla ole turha vaimo. Juha puree hyttyjen koe. Löytyykö sisältä, siellä kirjahyllyssä on sakset, juokapas ne tänne, hopi. Oli se kyllä, että ei tarvinnut kitua. Se oli kyllä hyvä tuo verkki. Kiitos saunasta. Kiitos. Tuu katto. Jos maha kestää. Niin. Kun mä en tietänyt Joo, sakset vaan. Mitä sä tää teet? Mä repäsin. Pertti astui varpalle. varpaille niin kynsillä. Juha löi sen kiveen jo viime mökkireissulla. Niin, se oli jo vähän mustunut. Niin nyt se viimein lähti irti, niin mä tässä Niin nyt se sitä vähän paketoin. Siis niin, Kato, Hyttynen tuli heti imemään sitä. Haluatko tulla kattoo? Ennen kuin mä paketoin tän. Juha löi varpaan kiveen viime mökkireissulla ja se kynsi on ollut niin lähtemässä irti jo pitkään. Äsken Vertti astui sen päälle ja se on tässä se kynsi. Sieltä yli ja siellä Neljäs alakesta kerta kun astuin päälle. paska, mutta ei oo Nyt yhtään loppuu kypärää. show, nyt pannaan se pakettiin. Kiitos saunasta kuitenkin. Joo, kiitos. Jasmin, hän saa Siellä on varmaan. vielä löylyä vaikka kuinka, että ehkä lapset menee vielä uudestaan saunaan. En tiedä, kun niitä, kato, kun ei, nyt on nuo lapset lähtenyt, niin uskaltaisiko nyt vetää tuon töpselin irti, että saisi tuon rillin päälle. Joo. Hampurilaisten teko on seuraavaksi ja menkää sitten nukkumaan. Joo, jossain. kyllä se Onko tossa muuten nukkunut ihmisiä, että On. tuolla. niin, Siellä on joskus tullut. Eikö Niin, se nyt tota, edes pake? ei kun Kyllä, jos me siirrettäisiin toi nukun koko helahoito hänen kanssaan sinne. Mä oon nähnyt kaikilla vielä, että muuta kuin patia. Joo, kyllähän siellä on joku myöskin. Au.
Tää on homma eteen. Käykö sekin Paavo tän? Joo. No varmaankin, jos sulla on hampurilaisia tietoja. Niin, ja sitten täällä on varmaan peli-ilta vielä taikalampua ja kaikkea, mutta mennään kuitenkin jossain 12 aikaa nukkumaan. Oliko siellä vielä ketään muuta? Saunassa. Niin. On siellä Pälvi ja Olavi tulee sieltä. Tulee ne sieltä kun ehtii. Mutta kyllä ne siis saunannut on jo, että voisi alkaa grillaamaan. Et uskaltaako tää vetästä? Otetaan sampo. Ensiapuvideo. Pannaanko YouTubeen? Ja hoitaja. Niin. Se oli siinä. Sä olit urhee. Näin. Mä sanoin, että mä oon Max Payne. Mm.